Niin. Morjestaan. Niinhän siinä nyt sitten kävi, että Kosken Dynamo joutui pelaamaan karsintaa Suomi-sarjapaikasta SS Stormia vastaan. Pelihän alkaa lauantaina 25.3. kello 18 Koskihallilla. Joten tervetuloa. Ja sitten itse asiaa. Mä näen tämmöistä uutta limonaadia tuolta kaupassa. Ohakune lime. No laimiahan tää tietysti on, joo. Lime flavored drink. Joten maistetaan. Onko tämä mistään kotoisin? Niin sanotusti. Vähän kuin laihaa spraittia jois, no omasta mielestä. Ja jos ihan rehellisiä ollaan, niin enemmän mun mielestä se maistuisi ehkä vähemmän vesi. Tää on natural flavor, eli tässä ei mitään teennäistä. Eli onkohan meikäläinen tottunut niin paljon teennäisiin makuihin, että sitten tämmönen originelli ei tunnu missään. Kyllä voisin jopa toisin ostaa 3/5 tälle limulle. Jep, ei mulla muuta tällä kertaa. Seuraaviin videoihin, striimeihin, se on moro.